yhtään mitään. Tässä on hyvät tepsit! Tässä on hyvät tepsit! Meni rengottiin. Tässä on vähän liikaa 2 tahtia. Joo. No vähän. Kyllähän se kuolee sen tiedä. Vittu katon työt. Ei hakku jäähdytys nyt. Kamerat. Oo. Voi. Eihän ees mennyt ees jammutu. Ei niin, tosta meni vaan jää. Yhdellä meni. On vissiin aika. Kummasta pitäis mennä? No aika hyvin noista kaikista vittu valotuta noista. Sori, tuu ihmeellistä. Vittu kun mä sanon, saaks joku videokuvaa tosta kun ne poukuu? Sani, lähetä mulle. Hyvä joku saa Laita lähettää mulle. sen mulle. Saan lähetä nyt. Lähetä mulle. Mulla on Bluetoothi nyt päällä. Mullakin. Tää oli aika